En tunne miestä. Ja heti kukko lauloi, ja Pietari muisti Jeesuksen sanan, joka sanoi hänelle, ennen kuin kukko laulaa, sinä kiellät minut 3 kertaa. Koska lihamme on heikko myös uudesti syntymisen jälkeen. Teemme jälleen syntiä. Meidän ei tietenkään pitäisi tehdä syntiä, mutta kun olemme vakavan kriisin edessä, kuten Pietari oli, meillä on taipumus tehdä syntiä ilman, että todella aiomme tehdä niin. Elämme lihassa, joten joskus meidät johdatetaan tuhoon. Syntiemme kautta. Liha tekee syntiä niin kauan kuin elämme maallisessa maailmassa. Mutta Jeesus antoi anteeksi kaikki nuo synnit kasteellaan ja verellään, ristillä. Emme kiellä sitä, että Jeesus on pelastajamme, mutta kun elämme lihassa, teemme jatkuvasti syntiä Jumalan tahtoa vastaan. Se johtuu siitä, että olemme syntyneet lihasta. Jeesus tiesi hyvin, että tekisimme syntiä eläessämme lihassa, joten hänestä tuli pelastajamme maksamalla syntimme kasteellaan ja verellään. Hän on vapauttanut synneistä kaikki ne, jotka uskovat hänen pelastukseensa ja ylösnousemukseensa. Siksi kaikki 4 evankeliumia alkavat Jeesuksen kasteella, jonka Johannes Kastaja antoi. Hänen ihmiselämänsä tarkoitus oli täyttää uudesti syntymisen evankeliumi, pelastuksen evankeliumi.